Girar a mão, depois vem na palma da mão e vamos cantar do fundo do coração bem alto. Quero ver assim. Tira a mão. Vamos dar mão. Vai tu, parceiro. Só você tem o meu amor. Não tem por que motivo agir assim. Só você sabe o meu sabor. Sabe. Não tem por que desconfiar de mim, sabe? Apegando a rota do fim. Desconfiança é tão ruim. Foi assim que tantos sonhos se acabou. Jaappi Okoduha. Nyt tulee De Abreulta hyvä katko. Roiskaisee jälleen pallon korkeuksiin. Noitmer kangaspotkua. Erittäin vaarallinen mies erikoistilanteissa. Siellä kierteisenä takatolpalla. Tulee De Abreu, puskee, Colliander torjuu. Siinä ei Salosen pääpelivoima riittänyt millään De Abreuta vastaan. Ex-Lahden pelaaja, mutta Värtönkin piti pelata tämä kausi Tampereen Unitedissa. Varmasti lisää voimaa myöskin Lahti tuo De Abreu. Ottelunsa Noitmer pelasi Haitissa, hän on 2 passin mies, 2008 oli vuosi, eli sitten nyt tulee hyvä syöttö Matronelta. Juuti pallo haltuun ja keskustaan De Abreu oikeaan laitaan. Tässä vielä nähdään. Ja Juuti saa annettua sinne matalan keskityksen. De Abreu on nyt kuitenkin... Nyt on erittäin ahdasta oikealla laidalla. Sihvola, De Abreu vastassa pelaa 23. Veikkausliigan maali ja pelattuja pelejä on 139, eli kyllä Lehtinen jatkaa edelleen kovaa saa. Kyllä tiukka ja tasaväkinen taistelupari pääpallojen suhteen Noitmer ja Kangaskolkka tähän mennessä ollut. Sihvola yrittää taistella palloa Hakalle, mutta yleisö lähtee mukaan kannustamaan tähän rajaheittoon. Pitkä heittoa tulee. Abreu katkoo kanssaan ja saa harhautuksella tilaa itselleen. Forsell. De Abreu lähettää oikealta laidalta Strandvalin vauhtiin ja tarkka on De Abreun keskitys. Strandval keskustassa Matronella. Sihvola vastaan De Abreu. Brasilialais-italialainen toppari hoitaa pallon poikana jo Ahvenanmaalle pelaamaan. De Abreu. Ja potkua jää itse antamaan tässä. Sen olisi ollut mahdollisuus ottaa myöskin haltuun. Wexström vastaan De Abreu. Syt kiittämään kohtuu helpolla maalilla. Mutta ei mitään Lehtiseltä pois tietysti tuosta maalista. Kyllä hän pelasi hienosti niin kuin hyökkäjän pitääkin tilanne raataa loppuun saakka. Olemaan silmä tarkkana puoliajalla, kun studiossa maalia käydään läpi. Siinä tuli Wexström sekä 16 Pekka Sihvola. Hyvin lukee sillä De Abreu tilanteen, eikä Matrone pääse pallon kiinni. De Abreu pelantamaan kulmapotkua. Tässä kohtaa De Abreulle ei paljon jäänyt muuta mahdollisuutta. Ojanperä. De Abreu. Juuti. De Abreu uudestaan, nyt pallo keskiympyrään, Lahti. Sitten Emeitä häviää kaksinkamppailun Juutia vastaan, mutta jälleen on De Abreu katkomassa. Joka tapauksessa Hakan kulmapotku, se on 8. kulmapotku Hakalle tänään. Ja näin taitaa olla, että sieltä on Haka ottamassa kohta kuitenkin palloa jalassaan. De Abreu saa osuman, aika rajun osuman nyt jalkaansa. Avustava liputtaa tuosta rikkeen ja nyt brasilialais topparia kyllä taitaa sattua vähän pahemmin. Ei siinä kyllä suurempia valita. Vaikka aika monen kolahdus kuului kyllä katsomoon asti. Tässä näin 4 pelaajaa kilpailemaan palloon ja ikävästi siinä Matronen nappulakenkkä kyllä osuu sinne polven sisätaipeeseen De Abreuta, joka pystyy kuitenkin jatkamaan peliä. Ja siitä tulee ottelun ensimmäinen varoitus.
Varoitettu pelaaja. Aina kova pelaava Marco Matrone. Sinne Robinsonia tavoitellen De Abreu jälleen katkaisemassa. Matrone väliin, Neutmer. Tilanne ei ole paitsio. Pääsalloon. Neutmer keskiympyrään. De Abreu. Helmke. De Abreu hakee oikeasta laidasta Okoduhaa ja Ingvesiä. Okoduha. Metzger vastaan De Abreu. Sitten tulee kakkospalla suoraan Robinsonille, joka ampuu Lonbakka Tormerin ohi, mutta jälleen ulottuva toppari. Lonkerojalkoinen on välissä. De Abreu tulee oikea-aikaisesti vastaan. Sitten syöttö Okodu. Nyt ollaan boksin sisällä. Multanen pyörähtää ja pääsee keskittämään. De Abreu purkaa sillä tavoin, ettei kulma vauhtia lainkaan ja linkoaa siitä huolimatta pallon pitkälle, mutta taas De Abreu välissä. Kyllä hyvän säväyksen on tehnyt tämä Brasten pallo karkaa. Matrone menee Helmken ohi. De Abreu katkaisee. Etsii Metzgeriä, joka on unohdettu kohtuu vapaaksi, mutta haltuunotto ei heti onnistu. De Abreu taas kerran välissä. Ja kulmapotku Hakalle, se on 9. kulmapotku, mutta puoleen tuntiin ei ole Haka saanut ainuttakaan kulmapotkua. Tässä vielä uudestaan haltuunotossa pallo karkaa, muuten olisi kyllä ollut maalintekopaikka. Jorv Ekström kulman päähän, Forsell pelaa tilanteen rauhallisesti, mutta ehkä liiankin rauhallisesti. De Abreu tulee apuihin. Okoduha. Depois vem na palma da mão e vamos cantar do fundo do coração bem alto. Quero ver assim.